Rentoutetaan leuat ja kulmakarvojen alue sfinksiasennossa. Tällä kertaa jotain vähän erilaista. Kuten näet, niin mä makaan lattialla tällaisessa sfinksiasennossa. Yin-joogassa tätä sanotaan myös lehden lukua rannalla asennoksi. Me ollaan aika iso osa meidän arjesta herkästi eteenpäin kumartuneina, eli käytännössä eteenpäin taivutuksessa. Mutta meidän selät todella kiittäisi meitä, jos me vaikka kerran päivässä me oltaisiin muutama minuuttikin tällaisessa miedossa taakse taivutuksessa. Se pitää meidän välilevyjä terveempänä. Tietysti jos tämä asento aiheuttaa sulle kipua, jos sulla on jotain aktiivista ongelmaa siellä selässä, niin silloin tsekkaa sua hoitavan henkilön kanssa, että onko ok tehdä taakse taivutuksia. Mutta noin yleisesti, kun halutaan pitää selät terveinä, niin niille on erittäin hyvä tehdä myös taakse taivutusta. Tämä on erinomainen asento tehdä myöskin vähän leuan ja kulmakarvojen alueen rentoutusta. Mä näytän ihan kohta miten. Ensin tästä sfinksiasennosta. Sulla on siis kyynärpäät ja kyynärvarret lattialla. Ja jos tämä asento on tällaisenaan sulle liian voimakas, niin liuuta kyynärpäitä vähän eteenpäin, niin se selän taivutus siellä loivenee. Jos taas sulla on liikkuvuutta siellä selässä ja tämä ei vielä oikeastaan tunnu sulle miltään, niin voit ottaa jonkun vaikka joogapolsterin tai jonkun paksun kirjan tai jonkun tukevan tyynyn, mitä ikinä löytyykään, sinne kyynärpäiden alle. Mitä lähemmäs tuot sitä vartaloa, niin sitä voimakkaammaksi saat sitä selän taivutusta. Sellainen kuitenkin, että siellä on hyvä olla ja pystyt rentoutumaan, koska nyt ei ole tarkoitus siis maksimoida selän taakse taivutusta, vaan rentouttaa leukaa ja kulmakarvojen aluetta. Ensimmäisenä vähän leukojen rentoutusta. Laita kämmen syrjät tänne yläleukaluun alle niin, että nojaat poskia tänne kämmen syrjiin. Sitten annat vaan leuan roikkua kohti lattiaa. Ei tarvitse painaa millään mihinkään, vaan koetat olla siellä niin, että kyynärvarret olisi pystysuorassa, niin ne pitäisi siellä ilman suurempaa lihasjännitystä. Kädet pystyssä ja leuka saa roikkua kohti lattiaa ja rentoutua. Mä oon näyttänyt tätä asentoa aikaisemminkin silleen, että nojataan esimerkiksi pöytään tai sitten vaan ihan omaan vartaloon ja annetaan se alaleuan roikkua, mutta tälleen kun tehdään sfinksiasennosta lattialta, niin siihen saa vielä vähän mukaan myös sitä selän taivutusta ja täällä voi olla ihan miellyttävää olla vaikka vähän pidempikin aika, jopa 4 minuuttia. Ja nyt kun huomaat, että kun se pää laskeutuu alemmas, niin jos ei se enää tunnu tarpeeksi voimakkaalta se taakse taivutus, niin sit voit ottaa sieltä tosiaan vähän jotain koroketta, niin pääset taas vähän korkeammalle. Ja tässä voi tosiaan hyvin olla vaikka pidemmänkin aikaa, mutta sanotaan, että puoli minuuttia olisi ehkä sellainen minimi, että siellä alkaa vähän sitä rentoutumista tapahtua. Ja tosiaan kämmen syrjät on täällä posken alla. Sitten seuraavana on se kulmakarva-alueen rentoutus. Peukalot mä laitan tähän kulmakarvojen alle. Täältä löytyy sellainen just kivasti peukalon mentävä kolo. Mä laitan peukalot siihen. Etusormet tukee täältä päältä. Ne on aika lailla tuossa kulmakarvalihaksen siinä alkupään päällä. Ja sitten taas koitan rentoutua. Koitan päästää jalatkin ihan rennoksi. Lantion rennoksi. Vaikkei enää rentoutakaan leukoja, niin anna edelleen alaleuan roikkua ihan rentona. Etenkin jos se kulmakarvojen alue on kipeä, niin kuin se usein saattaa olla, niin kiinnitä huomiota siihen, että et ala pura hampaita yhteen, vaan pidät siellä rentouden.
Hyvä. Ja taas vähintään puoli minuuttia on hyvä pitää, mutta voit oikein hyvin viipyä siellä vaikka pari minuuttia tai pidempäänkin. Selkä tosiaan kiittää siitä, että oltaisiin muutama minuutti päivässä tässä asennossa. Sitten kun lähdetään purkamaan, niin laskeudu ensin vatsamakuulle. Paina sieltä vaikka toinen korva tai ohimo käsien päälle. Anna selän hetken aikaa palautua ja sitten nouse sieltä selkää pyöristellen ylös. Toivottavasti tykkäsit tästä vähän erilaisesta leukojen ja kulmakarvojen rentoutuksesta. Kerro ihmeessä kommenteissa, miltä tämä tuntui. Ja jos et ole sitä vielä tehnyt, niin tilaa kanava. Tulossa on lisääkin vähän erilaistakin, erityisen paljon myös sinne kasvojen alueelle vaikuttavaa joogaa.